Tää on vissiin se Kainuun ammattiopeista. Siis onks tää se Kau? Joo, kyllä tää taitaa olla. Kohtahan se yhteishaku. Ai niin. Hei, tiedättekö te minne meinatte hakea? No, mä oon miettinyt ainakin vähän lähihoitoa, mutta mä oon tiedä. Mistähän sais aloihin lisää tietoa? Eiks tänään olekaan avoin päivä? Lähdetäänkö tutustua? Joo. Moro. Moro. Sä äkä tulisit tänne rakennuspuolelle? Joo. No joo, meillä on just tuonne Tolovanniemen rakennustyömaalle. Lähdetkö nää mukaan? Joo, lähdetään vaan. Moi. Hei, missähän Eero on? En mä tiedä. Eikö se ollut kiinnostunut lähihoitajalinjasta? Joo, olihan se. Mut miten siis mä menisin tutustumaan sinne, kun se ala kiinnostais muakin? Joo, mene vaan. Mä voisin vaikka mennä matkailupuolelle. Joo. Okei. Moikka. Niin, tervetuloa tänne meidän rakennustyömaalle. Tää on vähän keskeeräinen projekti, mutta on tällä tätä valmista. Oho, en tiennytkö, että täällä on näin hienoja juttuja tehty. Tämän rakennus- ja sähköpuolen ihmiset saamme ihan kunnon käytännön oppi, kun voimme rakentaa ja uudistaa oikeita rakennuksia. Minkälaisia asioita opitte täällä tekemään ja osaisitko rakentaa talon tuosta vain? No sehän vaatisi ensinnäkin suunnittelua ja muutakin työvoimaa. Kyllä me täällä kaikki tehdään yhdessä, emme ketään jätetä paljon. Tuohon kuulostaa mielenkiintoista. Teettekö täällä mitään muuta kuin rakennetta? No totta kaihan täällä tehdään paljon muutakin. Ensiksihän me tietenkin opettelemme työskentelemään turvallisesti, ettei vahinkoja satu. Suojaamaan rakennusmateriaaleja ja lukemaan rakennuspiirustuksia. Mun mielestä tää olisi mulle hyvä ala. Taidamme tietää minne hakee. Ja näin pidetään oikeaa potilasvuodetta. Tämähän oli helppoa. En olisi uskonut, että sen oppii näin nopeasti. Täällä näköjään oppii tekemällä. Täällä sitä oppii. Apua, sattuiko? Mitä tälle täytyy tehdä? Tähän tätä KKK eli kylmä kompressio. Me teemme kaikenlaista auttamista täällä ja 3. vuonna erikoistumme erilaisille aloille, esimerkiksi lasten ja vanhusten hoitoalalle, päihdeongelmaisiin vammaisjärjestöön. Ahaa, niinkin monelle alalle voi erikoistua yhdeltä linjalta. Kiva, että on mistä valita. Sullehan on annettu jo toppavaatteet. Hienoa. Joo, niin on. Tervetuloa matkailupuolelle. Meillä on tässä just lumikenkäilysafari alkamassa ja joukossa on myös ulkomaalaisia turisteja. Haluaisit sä yrittää johdata porukkaa? Joo, okei. Eli siis lähdetään kaikki tänne päin. Wow! Oot sä kunnossa? Eihän suhun sattunut. Ja hei muuten, sun pitäisi puhua englantia turisteille. Ai okei, sorry. Ei se mitään. Let's get moving everybody. Meillähän täällä tosiaan oppii puhumaan sujuvasti muun muassa englantia ja ruotsia. Asiakaspalvelukin täytyy hallita, koska sitä tulee tarvitsemaan paljon tällä puolella. Entä mihin kaikkialle tältä linjalta voi päästä töihin? Täältä voi päästä oppaaksi, hotellin vastaanottoon tai vaikka ulkomaille töihin. Wow, ulkomaille. Tää voisi olla mun juttu. Mitä täällä tapahtuu? Jaa, menikö putkitukko? En tiedä mitä tässä tapahtuu. Mä olin vaan menossa pesemään käsiä ja se vaan hajoaa sen.
Mä oon vaan tutustumassa tänne Putkialaan. Ai jaa, no mut hei, mä voin näyttää miten tää homma hoituu. Ootko sitten kiinnostunut tästä Putkialasta, kun kertoo tänne tutustumassa? Joo, onhan mä, nyt kun mä en oikein tiedä tästä mitään. Mitä te oikeastaan teette täällä? No putkipuolella opetellaan metallialan perustaitoja, esim. Hitsaus. LV-teknisten laitteiden huoltotöitä ja semmoista, esim. Tahanaahulta. Sitten talon putkitöitä yleensäkin. Näyttötöitä on sitten erilaisia. Esim. Mulla on omakotitalon ilmanvaihon säätö ja mittaus. No niin, se on sitten siinä. Mikä se on se näyttö? Näyttötyössä todistetaan omaa osaamista ja sitten opettajat arvioi meitä niinku sen perusteella. Tosi hyvä menee tuonne. On tää Putkilan laakin melko mielenkiintoinen. Moi. Moi. Sä oot varmaan se tutustuja. Joo. Tässä on sulle takki ja lakki, niin käypäs vaihtaa tuolla pukkarissa päälle, niin pääst sitten pilkkomaan kurkkua. Joo, okei. Hei, tiesitkö, että mä voisin tehdä paljon nopeammin? Mä voin näyttää. Ai okei. Vau, miten sä osaat tehdä ton noin nopeesti? Joo, täällä kaassahan oppii kaikkea. Mutta opinhan mä täällä kokkipuolella muutakin. Esimerkiksi tarjoimaa opetusravintola Rosmarinissa. Leivomme ja kokkaamme täällä opetusravintolassa. Lisäksi meillä suoritetaan hygienia ja anniskelupassi. Oho. Hei, mulla olisi nyt vähän kiire. Ai okei. Hei, onko täällä se sähkölinjalle tutustuminen? On toki, käy peremmälle. Takkihan sulla onkin jo päällä. No niin, tässä on tämmönen jakko, johon kytkeitä kesken. Niin aloitapa se siitä, niin mä katon vai vierestä tässä vielä. Selvä juttu. Toi nyt kyllä menee vähän metsään. Apua, enhän mä vaan rikkonut tätä. No ei tietenkään. Mä voin näyttää miten se tehdään. Joo. No niin, tää keltavihreä on toi maajohto. Laitetaan se tuohon keskimmäiseen. Kiristetään. Noin. Ja sitten vielä toi sininen tonne toiseen laitaan. Kiristetään. Hei, toi näyttää aika vaikealta. Kerkeet sä opettelen täällä mitään muuta kuin kytkentöjä? Joo, kyllähän me toki opitaan mittaamaan jännitettä, tulkitsemaan erilaisia kaavioita ja asentamaan vaikka lattia- tai kattolämmityksen. Ja totta kai meillä on tärkeimpänä asiana oppia tekemään sähkötyöt turvallisesti. Joo, mäkin olisin tosi kiinnostunut sähkötyöstä. Olisikohan mustakin siihen? Aivan varmasti oli. Tänne on tulossa tutustuja, joten laskekaa vaan paikallanne. Terve. Terve! Te olette niitä tutustujia merkonomin puolelle. Joo. Tervetuloa. Voitte käydä tuonne istumaan. Tässä on teille tehtävät. Kiitos. Ole hyvä. Eikö oikein suju? Apua, ei täällä tehdä mitään muuta kuin lasketa laskuja. Kyllähän täällä muutakin tehdään. Asiakaspalvelua ja markkinointia, taloushallintoa ja toimistopalvelua. Täällähän voi päästä korkeallekin jatko-opiskelulle, vaikka johtajaksi.
Joo, se on hyvä idea. Eilen meni kyllä täydellisesti. Pörssikäyrät tuntuu olevan nousussa. Mutta laitetaanko se 6 miljoonaa sinne tilille, niin saadaan projekti alkuun. Kiitos, kiitos. Kyllä, hyvällä koulutuksellahan tänne pääsee. Joo, selvä, hei. Oi, Mirri, rakas kissa. Eikö se olekin mielenkiintoista? Joo. Ai moi! Moro. Moi, mistä te tuutte? Oltiin tuolla Merkonoin puolella. Oli kyllä siistiä. Missä sä oot ollut? Tulin just sähköpuolta tutustumasta ja opin tekemään siellä jatkojohdon. Sitä ennen olin tutustumassa lähihoitajapuolella ja opin tekemään kylmäkohokompressia. Wow! Meikä oppi pilkkoa kuin ammattikokki ja kävin myös matkailupuolella johdattaa lumikengelysafaria. Oli kyllä tosi mukava. Meikäpä pääsi käymään rakennustyömaalla ja myöhemmin saan nähdä, miten putket korjataan. Hei, nyt mä ainakin tiedän minne hakea. Mut mitä sit tapahtuu, jos hakee ja ei pääsekään mihinkään linjalle? Jääkö vaan vuodeksi kotirykkyttää sohvalle? Mä oon kuullut semmoista avaluokasta. Siellä opiskellaan ja käydään läpi kaikkia eri aloja, jotka alkaa seuraavana vuonna. Sieltä saa kursseja suoritettua sun tulevia opiskeluja varten. Se on aika hyvä keksintä. Kau!